Innostuin Pasi Sillanpään postauksesta. En oikeasti ymmärrä, että tehtävissä, joissa ajattelu tuo merkittävimmän lisäarvon, käytetään hyvin kitsaasti aikaa ajatteluun. Ajattelusta puhutaan luksuksena rautanen pointti. Kysymys kuuluu, mistä saamme aikaa ajatteluun? Haluan uskoa, että teknologia auttaa tässäkin. Kun rutiinityöt automatisoituu ja käytämme tekoälyä, aimoa, työ sujuu nopeammin ja aikaa vapautuu. Toinen pointti. Eniten aikaa vapautuu, kun teemme juuri oikeita asioita. Siksi strategian määrittelemän suunnan purkaminen organisaation osiin on niin keskeistä. Tekemisen robusti tikapuu varmistaa, että teemme oikeita asioita. Jos välistä puuttuu askelia, riski on, että teemme vääriä asioita. Ajattelulla voit luoda robustin tikapuun.